Victory Royale. Miksi ihmiset jos pelaa tätä jotain näin helppoa? Tervetuloa yhden pelin pariin, mitä mä en uskonut, että kanavalla nähtäisi, mutta käydään ainakin yksi peli nyt testaamassa, vanha kunnon Fortnite, ja katsotaan, miten pelit lähtee rullaamaan. No niin, katsotaan taas tätä ihan, mitkä me ollaan nyt putoamassa. Mulla ei kyllä oikein mitään hajua tästä pelistä. Olen muutama kerran mä oon pelaillut sen, mä voin myöntää tässä, mutta kattokaa, eikö se ole hienon näköiset, kuule. Hilapitkuttimet siinä. On 22 pelaajaa, mutta mä en ketään näy. Kohti joku tulee selkää ampuu varmaan mä jollain tykillä. Tiedätkö, mä luulen, että tää on joku harjoitus, niinku treeningi, niin mä oon ilmeisesti siis, mä oon oikeassa pelissä. Ja mä oon vaan niinku pyörin, että mitä tää ottaa slideri käyttöön. Siis mä oikeesti luulin, että tää on joku peli, tai siis niinku harjoitus. Mut ilmeisesti tää on ihan peli alkanut ja mä vaan pyörin täällä. Sen verran mä tiedän Fortniteista näköjään. Mä en tiedä, mulla on jotain tällaisia bovejakin. Mä oon niinku season ykkösellä. Mä oon joskus pelannut. Tuolla on jotain noboja. Kato tää. No. Onks tää jotku reivibile? Mikä hito susi? Kiitos. Okei. Okay. Mulla ei oo niinku, kyllä siis, mä oon niinku niin pihalla nyt oikein. Tai siis, no, pihallahan me ollaan tässä ulkona. Valta tulee jotain rajaa. Juokse. Nyt me jää tänne stormiin. Mulla on aika pitkä matka vielä tästä. Apua. Ammutaan ihmisiä. Tapaanko mä kaksosta? No tää on toi haulikko tohon. Kakkoslotti. Tuolla on joku vihallinen. Mulla panokset ihan finiitta. Siis nää on ihan noboi. Vai, ihan kyllä mäkin, mutta mistä mä saan panoksia tässä pelissä? Siis ottakaa nyt joku ihan oikeesti. Siis löydäks mä niitä panoksia vai mistä mä nyt niinku revin niitä panoksia? 22 pelaajaa vielä. Tuossa tuolla on slurppi. Eiku, mikä tän nimi on? Shelly. Miten voi olla näin vähän panoksia pelissä? Ovi auki. Täältä tulee hauki. Mä sain 10 panosta. No huhu. Ja nyt on niinku ruhtinaallisesti 35 panosta. Mennään vähän huoltoasemalle kattoo. Sitten tulla arkku, et niissä on ihan hyvää tavaraa. Mikäs tää massia. Okei, toi on joku hullu, se ei vissi oo. Oho, raja tulee. No hullu ei jää vissi ole mikään pelaaja, vaan se on joku, oliko se joku botti sitten. Heittikö oikeasti kommenttikenttää, mitä täällä tapahtuu tässä pelissä? Mikä toi on? Tuolla pelaaja. Mulla on ne panokset ihan finaali. Kato. Ja sieltä hoidetaan. Onks nää oikeet pelaajia vai onks nää jotain botteja, koska en mä näin hyvää tässä pelissä oikeesti voi olla. Tuolla on jotain noboja. Tuolla on jotain
lellereitä. En mä tiedä, mitä ne on. Okei, mennään high groundiin. Aina kannattaa niinku oikeesti high groundia niinku. Mitä nyt lataa? Lähdään karkuun. Mitä tapahtuu? Mitä lataa oikeesti ehkä vähän sen? Mä en tiedä mikä toi oli? Mikä toi nyt oli? Noniin, nyt mä kuolin tolle, kun vähän mennyi. Mä sanoisin, että eka peli meni ihan hyvin. Nyt räjähti. Okei, äsken me päästettiin tälle bussijuttu. Oli varmaan joku harjoittelu. Toi äskeinen juttu, koska... Mä tiedän. Siis mun voi kiittää bussikuskia. Kiittää bussikuski, mistä mä voin. Sanokaa nappi. Kertokaa nappi tänne kommentteihin, mistä kiitetään bussikuski. No niin. Alkuaseet. Täällä on joku muukin. Miksa. Mistä se on? Noin, kato siitä. Siitä ensimmäistä. Mihin se menee? Rikkoo täällä jotain tavaraa. No kuule meidän maita. No. Mätä perä. Mihin se hävisi? Nyhverä. Tuu tänne, nyhverä. Noin, siitä otettiin nyhverältä tavarat pois. Ja sillä on joku parempi asettua assault rifle. Noin. Kyllä mä katson, opin pelaa pikkuhiljaa. Otetaan tuosta rekkaalle. Mistä tää lähtee pois? Noin. Vissiin kova juttu noi bovit. Joku vähän parempi ase. Ois ihan kiva. Eiks noista arkuissa on aika hyvää tavaraa? Sniper rifle. Hetkit. Eiks tää on varmaan hyvä ase? No, mulla on aika vähän panoksia siinä. Jos mä otan tuon bovin tilalle. Missä kaikki on? Toivottavasti ei mun selässä ainakaan kohta. Mulla olisi toi sniper, mä olisin vähän sillä päästä ampua jengiä, mutta katsotaan, pitää säästää vähän tätä sprinttiä. Mulla on näitä kaksi. Mulla on toi. Sitten. Mitä noin löllerät käy sniperin tästä siellä yhtään. Kyllä heltti on niin vähissä, että on mentävä tonne hakea tota hyvää luuttia, mitä äsken tapettiin tai noin tyyppi. Missä sitä battleja nyt on? Vittiin raja tulee. Nyt high ground. It's over, ainakin. Mene nyt. Slurppi.
kultainen joku sniperi, mä voitin sen. Noob. Sitten mulla heltti on ihan vähis. Mikä toi? Pitäisikö mä ottaa tää? Tosta saadaan ainakin shieldia hyvin. Saanko mä toisenkin? Saan. Se raja tulee. Juostaan karkuun vaan. Mikä slaidi? Oli varmaan pisi slaidi muuten ikinä. Mahdollisesti. Missä täällä on? Mutta täällä on 5 jäljellä enää. Nyt ollaan samassa tilanteessa. Noin, yksi saatiin alas. Ladataan äkkiä. Vitun noloja tilanteita. Ei vitsi, tää on joku taas tollanen hullu. Mä en tiedä tästä pelistä oikeesti. Mä oon nyt vähän paniikissa tässä. Mennään high groundiin. Katsotaan nähdäänkö me täältä ketään. Missä ne kaikki on? Tuolla menee ainakin joku. Noni, ollaan valmiina. Oho, tiukaks menee. 4 pelaajaa. Ei ole oikein mitään hajua, että missä jengi on. Mä pelottaa, että se tulee sille ihmeen vasaralla tuolta jostain selkää. Aina voi yrittää. Noi. Ei ees osunut meitsiä. Tuolla on joku karhu. Eiku susi. Eiku, mikä se on? En mä tiedä. Tuolla on joku tuolla kontissa. Eikö se ole? On siellä joku. Sen mä tiedän, että yksi on nyt siellä ainakin, mutta missä yksi pelaaja on? Tossa. Noin. Sitten vika on tuolla. Vika on tuolla, mä tiedän. I know it. Pitäisikö me hyökkää? Tää surkkii tosta. Tää full HP. Noin. Se on tapettu. Vitsi. Lähdetään hyökkäämään. Onko se vika pelaa tuo? Ja sieltä kapa. Helppoa kun heinät. On tähän niinku Victory Royale. Mistä jos pelaa tätä, kun tää on näin helppo? Liian helppo peli mulle. Ehkä saa siirtää kodin takaisin. Kiitos, jos katsoit tämän videon. Tulipahan nyt tääkin kokeiltuun, mutta ei tää ehkä ihan mun peli varsinaisesti oo, mut voi olla, että mä teen vielä videoita tästä lisää, jos te haluatte. Mun nimi on Sitra. Muistakaa käydä tilaa kanava. Muistakaa tykkää videosta. Ja me nähdään seuraavan videon merkeissä. Se on moi moi.